Sami tässä Seravalta tervehdys. Tänään on tarkoituksena katsoa WordPress Default-teeman ja nimenomaan WordPress 2025 Default-teeman sielunmaisemaa. Me pidettiin aikaisemmin Avidlin kanssa tapahtuma, jossa tätä asiaa jo hieman purehdittiin ja tässä ikään kuin jälkinauhoituksena sitten, minkä tyyppisiä asioita siellä käytiin läpi. Otetaan ensin muutama dia ennen kuin ruvetaan varsinaisesti demoamaan 2025 teemaa tarkemmin. Ihan ensimmäisenä on hyvä pohtia, että mikä WordPress-teema oikeastaan loppujen lopuksi onkaan. Jos hieman vetää mutkia suoraksi, niin WordPress-teema määrittää verkkosivuston ulkoasun ja ilmaisia teemoja on tarjolla pilvin pimein esimerkiksi WordPress.org-hakemistossa. WordPress.com on vastaavasti kaupallinen SaaS-palvelu. Ja WordPress-yhteisö tekee aina lähestulkoon vuosittain niin sanotun oletusteeman. Ja tänään tosiaan demotaan enemmänkin 2025 eli 2025 nimistä teemaa. Hypätään kohta sinne demon puolelle. Kun WordPress-asennus olisi valmiina, niin ulkoasuja pystyy valitsemaan tai jopa asentamaankin kohdasta ulkoasuja teemat. Mutta otetaan vielä lyhyt aasinsilta myös WordPress-lisäosatermiin, joka hyvin monesti määrittää vastaavasti sivuston toiminnallisuuksia, kuten vaikka iso verkkokauppa, johon on tämmöinen lisäosa kuin WooCommerce, tai joku yhteistyölomake. Tähän olisi vaikka esimerkiksi Contact Form 7-niminen lisäosa. Jälleen kerran WordPress.org kautta plugins sivustolta löytyy pilvin pimein ilmaisia lisäosia. Toki kannattaa olla vähän tarkkanakin välillä, että minkä tyyppisiä lisäosia sivustolle loppujen lopuksi asentaa. Tosiaan tänään ruvetaan ihan tyhjästä rakentamaan meille verkkosivustoa ja lopputuloksena halutaan kenties jotain tämmöistä, mitä aikaisemmin on ehtinyt jo pikkusen näperellä, eli näyttää jo ihan tyylikkäältä ja meillä on ihan hieno etusivu, vähän artikkeleita, ota yhteyttä sivu, jossa on pikkusen yhteystietoja. Mutta lähdetään liikkeelle ihan tämmöistä niin sanotusti tyhjästä sivusta ja ilman mitään konkreettista sisältöä. Hypätään takaisin, vähän tässä takaisin tämän mun dia-esityksen ja sitten tuon demon välillä. Ennen kuin mennään tuohon 2025 teemaan tarkemmin, niin katsotaan ihan lyhyt historia WordPressin sisällön hallintaan. Ja joillekin voi olla tuttu tämmöinen termi kuin Gutenberg, koska tämä sisällön hallinnan uudistus lähti tämmöisellä nimellä kuin Gutenberg liikkeelle. Ja nykyisin voidaan puhua ehkä vain lohkoista tai lohkoeditorista tai sivuston editoimisesta. Ja jos yrittää tiivistää sen johonkin sen tavoitteen, niin tavoitteena on saada sisällönhallinta enemmän tämmöiseksi page builder-tyyppiseksi tilanteeksi. Aikaisemmin puhuttiin tämmöistä classic editorista, joka on enemmän tai vähemmän vain yksi laatikko, johon yritetään sitten sisältöä laittaa ja sen tilalle esimerkiksi hyvin monet yritykset on viritellyt omia ACF-ratkaisuja monet vuodet ja nyt ollaan jo ehkä siinä pisteessä, että lohkoeditori ja sivuston editoiminen onnistuu vaivatta ilman mitään ekstra lisäosia suoraan WordPressin sisällönhallintan kautta. Ja tosiaan myös koko sivustoa, kuten valikkoja, ylipäänsä yläpalkkia eli headeriä tai alapalkkia eli footeria, pystyy nykyisin jo hallitsemaan pelkästään näillä lohkoilla. Katsotaan hieman myöhemmin sitten, että mitä nämä lohkot oikeastaan loppujen lopuksi tarkoittaakaan. Lähdetään tekemään tuota demoa ja kuten sanottu, niin mä hypin nyt ehkä vähän tässä tämän mun dia-esityksen tahtiin ja katsotaan, että mitä matka tuo tullessaan. Ensimmäisenä lähdetään ihan tekemään meille uusi uljas etusivu meidän yritykselle ja lähdetään sitten asettamaan se kyseinen sivu etusivuksi.
Ja tässä saattaa tulla paljon uutta terminologiaa, mutta VP:ssä on tämmöinen termi kuin malli, englanniksi pattern, joka esimerkiksi tämän 2025 teeman puitteissa tarjoaa valmiiksi tietyn tyyppisiä layoutteja kautta ulkoasuja, ja niitä pystyy jopa suoraan valitsemaan, kun lähtee uutta sivua tekemään. Ja kun me tehdään toi uusi sivu, niin näette, että mitä se käytännössä tarkoittaa, ja valitaan tuolle etusivulle tommonen malli kuin landing page for event. Lähdetään tekemään itse demoa. Tässä vaiheessa mä oon jo kirjautunut tänne WordPressin ylläpitoon, ja tuolta voidaan vielä käydä vilkaisemassa, että okei, ulkoasukohdasta meillä on tämä 2025 nyt aktiivisena teemana. Täältä voisi tosiaan uusiakin teemoja lähteä asentelemaan ja testailemaan, mutta tässä demossa on tarkoitus pidättäytyä vain tuossa 2025 teemassa. Ja lähdetään tuolta luomaan tosiaan uusi sivu. Poistetaan vaikka tuo esimerkkisivu tuosta alkuun ja lisätään uusi sivu. Ja niin kuin näette, niin pienen hetken jälkeen, kun mä hetken tuossa odotin, niin mulle tulee tämmönen pop-up, josta voidaan valita tämmöisiä valmiita ulkoasumalleja, mitä tämä kyseinen 2025 teema tarjoaa. Ja mä olin tuolle vähän miettinyt etukäteen, että mä valitsen tämmöisen mallin kuin landing page for event. Valitsen sen, scrollailen vähän alaspäin, niin huomaan, että okei, se on tuonut mulle tämmöistä placeholder-sisältöä, mutta olen vaikka tyytyväinen muuten tähän ulkoasuun, niin hyvä näin. Laitan sille vaikka nimeksi, julkaistaanpa toi tuossa välissä, heti tuli demo-efekti, että en saanut kirjoitettua tänne, mutta nytten onnistuu ihan hyvin. Laitetaan vaikka Yritys Oy ton kyseisen sivun nimeksi. Mä voin käydä katsomassa tätä sivua, huomata heti, että okei, tää näyttää vielä vähän mystiseltä. Tähän tulee toi mun äsken kirjoittama sivun nimi ikään kuin vähän hassusti rikkoen tätä layouttia, korjataan se ihan hetken päästä. Mutta ennen sitä asetetaan tämä kyseinen sivu tämän koko sivuston etusivuksi. Ja jos mä täältä hyppään takaisin tänne mun diasarjaan, niin vähän joutuu täällä nyt kahlaamaan näitä VPn asetuksia läpi, ja tosiaan tuolta kohdasta asetukset lukeminen voidaan asettaa tuo juuri luotu sivu koko sivuston etusivuksi. Eli menen takaisin ylläpitoon, asetukset, lukeminen, ja tuolta toi meidän Yritys Oy. Valitaan nytten meidän sivuston etusivuksi, ja nyt kun mä menen sivuston etusivulle, niin huomataan, että okei, siellähän se on. Mutta tässä on muutamia ihmeellisyyksiä tässä 2025 teemassa. Muun muassa tämä ihmetyttää vähän, että okei, mä ehkä halusin tämmöisellä herolla lähteä liikkeelle, mutta nyt tuo kyseinen sivun otsikko tuossa nyt vähän häiritsee. Se on monia eri tapoja saada se pois, mutta tässä alkuvaiheessa me otetaan se pois tällä tavalla, että käydään täältä sivupalkista valitsemassa sivupohja ja vaihda sivupohjaa, ja valitaan tämmöinen sivupohja kuin sivu ilman otsikkoa. Ylläpidossa ei mitään muutosta tapahdu, mutta kun mä tallennin ja käyn katsomassa tämän sivun, niin huomataan, että okei, no nyt se mun otsikko hävisi sieltä, joka oli mun alkuperäinen tarkoituskin. Sen verran voidaan mennä muokkaamaan tätä sivua, että mä käyn vaihtelemassa täältä nyt pikkusen näitä valmiin mallin kuvia. Ennen kuin menen lohkojen anatomiaan, niin mä ihan nopeasti muutaman kuvan täältä vaihdan. Eli kun mä näitä lohkoja kautta kuvia täältä käyn klikkailemassa, niin tuolla näyttäisi tuommoinen korvaa-painike olevan, niin mä käyn ihan nopeasti muutaman kuvan tonne laittamassa. Otetaan tuolta vaikka tommonen kuva tohon. Korvataan tosta vaikka
tolla kuvalla. Otinko mä ton kuvaa jo, en enää muista, no otetaan tuo. Ja tosta tuo kuva. Ihan vaan, että meillä on pikkusen demokuvia tossa myös tarjolla. Hypätään vähän takaisin diasarjaan, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Etusivu ollaan luotu tommosesta mallista kuin landing page for event. Tehdään samalla pari muuta sivua, vaikka meidän blogiartikkelisivut ja ota yhteyttä sivu. Mennään takaisin tonne ylläpitoon. Luodaan uusi sivu. Mä en tässä tapauksessa itse asiassa otan nyt yhtään mallia tässä kohdassa, vaan suljen tämän pop-upin ja laitan tähän vaan ihan, että artikkelit ja julkaisen ton sivun. Sitten menen takaisin luomaan toisen sivun, en ota siihenkään mitään mallia ja tätä olisi vaikka ota yhteyttä. Tehdään siihen sitten kohta jotain sisältöä. Ja tehdään meille ihan muutama testiartikkelikin tuolta. Mä käyn tuolta vaikka ihan kopupastemassa pikkusen tuolta tekstiä tuolta meidän tapahtumarungossa ihan niin kuin placeholderiomaisesti. Laitetaan tonne vaikka, että tämä on meidän testiartikkeli. Sitten mä vaan ihan kopupasteen hieman tonne tekstiä. Laitan sinne artikkelikuvaan. Laitan sinne vaikka yleinen kategoria kiinni. Ei ole niin tarkoitus tässä sisältöä tehdä. Pistetään sinne toinen artikkeli meidän yritykseltä. Laitetaan siihen artikkelikuva vaikka tuo. Ja vaikka kolmas. Noin. Ja sinnekin asetetaan artikkelikuvaksi vaikka tuo. Käydään katsomassa mitä tapahtuu. Etusivu edelleen paikallaan. Nyt jos täällä mystisesti valikkokin on lähtenyt omaa elämänsä elämään, jossain vaiheessa tätä valikkoakin täältä muokataan täältä headeristä. Nyt artikkelisivut ei näytä yhtään siltä, miltä mä halusin. Mä halusin nimenomaan, että ne artikkelit listautuisi tänne automaattisesti. Mennään sekin asetus tuolta nyt samoin tein asettamaan, joka löytyy itse sieltä samasta kohdasta asetukset lukeminen ja artikkelien sivuksi valitaan toi artikkelit. Eli etusivu oli toi meidän yritys Oy, artikkeleiden sivu toi juuri luotu artikkelit-sivu ja mennään nyt katsomaan, että miltä näyttää se meidän artikkelisivu. No ainakin huomattavasti paremmalta kuin äsken. Sinne on sentään listautunut meidän artikkelit, joka oli se pääpointti tässä nyt alkuun. Ja siellä näyttäisi olevan yksittäinen artikkeli niin kuin pitääkin. Hyvä homma. Nyt ollaan luotu pari muuta sivua. Etusivulta ollaan pääotsikko laitettu piiloon. Se löytyi tosiaan tuosta kohdasta vaihda sivupohjaa ja valittiin sieltä sivupohjaksi sivu ilman otsikkoa. Hypätään seuraavaksi pikkusen noitten lohkojen sielun maailmaa ja tutkitaan niitä lohkoja nimenomaan tuon etusivun kautta. Ihan ensimmäisenä on hyvä tarkistaa, kun mä menen muokkaamaan tätä sivua, että olihan mun ensimmäinen otsikko H1-tason otsikko. Kerran me vaihdettiin nyt tätä sivupohjaa sillä tavalla, että se otsikko ei tullut siihen automaattisesti, niin aina on silti tärkeää, että sivulla on tasan yksi H1-tason otsikko. Noin se on sekä saavutettavuuden mielessä. Sen takia mä vaihdan nyt tuossa ton
ensimmäisen otsikon H1-tason otsikoksi. Katsotaan hieman tätä sielunmaisemaa, että mitä tämä editoripuoli täältä oikein tarjoaakaan. Yksi tärkeimmistä painikkeista ainakin itselle alkuun on ollut tämä asiakirjan yleiskatsaus. Kun siitä painaa, niin huomaa, että okei, tänne tulee jonkunnäköinen listaus, että minkä nimisiä ja minkä tyyppisiä lohkoja tämä meidän etusivu tällä hetkellä pitää sisällään. Siellä on näköjään kansiniminen lohko, sitten hyvin monta ryhmänimistä lohkoa. Jos mä avaan kansinimisen lohkon ja katson sen sisältä, niin siellä alkaa olla sitten sisäkkäin näitä lohkoja, joka on hyvin, hyvin normaalia, että niitä lohkoja alkaa tulla sisäkkäin. Osa niistä lohkoista voi olla enemmän tämmöisiä layouttiin liittyviä, kuten vaikka ryhmälohko tuossa nyt ensimmäisenä näkyy, että siellä on loppujen lopuksi sitten ryhmälohkon sisällä tulee otsikkolohko, kappalelohko, sitten painikkeet lohko, jonka sisällä on vielä sitten se itse varsinainen painike, eli ton tyyppinen CTA-painike, mistä sitten voidaan vaikka ota yhteyttä sivulle mennä. Jos mä hetkeksi sulen tuon yleiskatsauskohdan, niin pointtina tässä on editorissa luonnollisesti se, että tämä on mahdollisimman paljon sitä what you see is what you get -tyyppistä näkymää, eli lähestulkoon mitä tahansa osia pystyy suoraan lähteä päivittämään ihan vaan vaihtamalla tekstejä täältä kyseisistä lohkoista. Tässä oli esimerkiksi otsikkolohko. Laitetaan siihen jotain hölönpölöä ja käydään vaikka CTA vaihtamassa, että ota yhteyttä. Olkoon meidän sivuston koko päätavoite vaikka se, että mahdollisimman paljon mentäisiin ota yhteyttä sivulla. Ja nyt on tuo buttoni vaihdettu ota yhteyttä sivun linkiksi. Käydään nopeasti vilkaisemassa vielä, että okei, no miltä se näytti. Ota yhteyttä. Menee sinne meidän tällä hetkellä vielä tyhjällä ota yhteyttä sivulla. Hyvä. Näyttää hyvältä. Hypätään takaisin etusivulle. Mennään takaisin tuohon asiakirjan yleiskatsausnäkymään. Pikakertauksena vielä hyvin monesti nämä menee sisäkkäin nämä lohkot ja sitten kun näitä oppii itsekin käyttämään, niin alkaa ymmärtämään näiden mallienkin tarkoituksen, että kun noihin malleihin voi tallentaa myös itse, tai malleja voi tallentaa myös itse, niin niihin voi hyvin monimuotoisia layoutteja sitten tallentaa itselleen uusia käyttöön. Seuraava lohko oli tommonen ryhmälohko, jossa on tausta väri. Vilkaistaan kohta sitä. Ja sitten siinä on näköjään sarakkeet lohko, jossa on 2 saraketta sen sarakkeet lohkon sisällä. Ja yllätys, myös sarakelohkon sisältä löytyy pari lohkoa, kuten vaikka otsikkolohko, kappalelohko tai toisen sarakkeen sisältä esimerkiksi kuvalohko. Ja seuraava tärkeä pointti lohkoista on ymmärtää se, että kun oppii hahmottamaan, että nämä voi mennä tällä tavalla sisäkkäin, niin seuraava hahmottaminen on se, että kun mä valitsen tietyn lohkon, suletaan toi, nyt mulla on valittuna esimerkiksi sarakkeet lohko, tai nyt mulla on valittuna ryhmälohko, niin näiden lohkojen anatomia hyvin pitkälti toteuttaa samaa logiikkaa. Lohkolla on hyvin monesti joku työkalupalkki, joka on tässä lohkon yläosassa oletuksena. Siinä on jotain tiettyjä asetuksia, mitä siinä lohkon monesti layouttiin tyypillisesti vaikuttavia asetuksia. Esimerkiksi tuossa voidaan valita, että onko toi koko leveä toi ryhmälohko vai onko se vaan pelkästään niin sanotusti leveä. Me halutaan nyt varmasti toi koko leveä. Tai sitten sen kyseisen lohkon asetuksia löytyy myös täältä lohkon sivupalkista. Esimerkiksi täältä löytyy tämän ryhmälohkon asetuksia, millä tavalla sitä ollaan tässä hallinnoitu. Ja tuolta jos käy vaikka vilkaisemassa ei pelkästään asetukset välilehteen, vaan tyylit välilehteen, niin huomataan, että okei, täällä on varmaan
jollakin logiikalla vaihdettu hieman tämän kyseisen lohkon tämmöistä tyyliä, ja se oli äsken toi tyyli numero 5, jossa on valmiiksi vähän niin kuin valittu tommonen tumma tausta. Täällä olisi myös monia muita asetuksia, joilla pystyy sitten varsinkin ryhmälohkoa hyvin monipuolisesti käyttämään eri lailla erityyppisiin layoutteihin. Sitten jos mä vaikka valitsen tuolta ton sarakkeet-lohkon, niin siinä on luonnollisesti hieman erityyppisiä asetuksia. Siinä on vaikka sarakkeiden lukumääräasetus, tai sieltäkin löytyy sitten tuo tyylit välilehti, josta pystyttäisiin vähän manipuloimaan sitten sen sarakkeen tyylejä. Tai jos mä valitsen yksittäisen sarakkeen, niin jälleen kerran sillä on sitten pikkusen erityyppisiä asetuksia. Tai jos valitsen pelkän kuvan, niin kuvalla on omat asetuksensa. Esimerkiksi alt-teksti saavutettavuuden mielestä ehdottomasti siihen kannattaisi kirjoittaa. Täällä on valmiiksi valittu kuvasuhde. Jos kuvasuhdetta laittaa alkuperäisen, niin huomataan, että okei, alkuperäinen kuvasuhde oli enemmänkin ton muotoinen, mutta tässä nyt visuaalisesti ehkä haluttiin toi 4 muoto. Uusia lohkoja vastaavasti voi lisätä aina, kun huomaa jossakin niin sanotun pluspainikkeen, ja pluspainikkeita löytyy vähän sieltä sun täältä. Ensinnäkin täältä vasemmasta ylänurkasta löytyy lisälohkopainike. Lohkojen sisältä monesti löytyy lisälohkopainike. Tai jos scrollataan ihan alas tänne, niin huomataan, että okei, täältä on tämmöinen niin sanottu perusnäkymä, että meiltä löytyy pluspainike tuosta lisää lohkokohdasta. Tai jos mä kirjoitan tuohon kauttaviivan, niin siihen tulee pieniä ehdotuksia jo, että okei, mitä lohkoja se kenties haluaisi tähän lisätä. Jos mä tiedän lohkon nimen, niin voin toki alkaa vähän tarkemminkin kirjoittamaan sen lohkon nimeä ja sitten valita esimerkiksi joku tietty lohko siitä, ja tässä tapauksessa vaikka lisätään tuohon kuvaa ja katsotaan tuosta työkalupalkista, että okei, no laitetaan se vaikka pikkusen leveämmäksi, että saadaan siihen vähän isompi kuva. Tai jos mennään takaisin tuohon lisää lohkopainikkeeseen, niin sen takaa vastaavasti löytyy tämmöinen esivalitsin, jossa on viimeksi käytetympiä lohkoja oletuksena. Sieltäkin voi lähteä etsimään niitä lohkoja lohkon nimellä, mutta alkuvaiheessa kannattaa varsinkin aika paljon käyttää selaa kaikkia painiketta, josta löytyy kaikki mahdolliset lohkot, mitä VP:stä tällä hetkellä oletuksena löytyy, ja aina vähän riippuen uudesta julkaisusta sinne voi tulla lisääkin niitä lohkoja. Eli lohkoja on aika paljon ja monimuotoisia lohkoja sieltä, millä pääsee alkuun. Ja täällä se yhtä tärkeä välilehti löytyy täältä kohdasta myös se mallit. Mallit oli niitä, mistä me esimerkiksi etusivussa lähdettiin liikkeelle, ja täällä on jopa eri kategorioita niille mallille, josta pystyy vähän katsomaan, että mitä footeri eli alatunnisten vaihtoehtoja löytyisi. Artikkeleillekin löytyi näköjään vähän erityyppisiä malleja. Bannerit näköjään ton tyyppisiä malleja. Ei nyt kahlata tässä näitä tämän tarkemmin läpi, mutta näitä voi sitten omalla ajalla tarkemmin käydä katsomassa, että okei, minkä tyyppisiä ulkoasuja eli malleja tänne on jo valmiiksi rakennettu näistä, joka hyvin monesti tarkoittaa sitä, että siellä on niin kuin useampi lohko laitettu ikään kuin valmiiksi johonkin tiettyyn muottiin kautta layouttiin. Hypätään takaisin tässä vaiheessa tuonne meidän diasarjaan ja katsotaan vähän, että mitä sieltä tulisi seuraavaksi vastaan. Asiakirjan yleiskatsaus käytiin jo läpi, lohkon anatomiaa käytiin lyhkäisesti läpi, eli lohkosta löytyy aina työkalupalkki, sieltä löytyy oikealta toi asetuksien sivupalkki, ja varsinaisen lohkon kohta löytyy luonnollisesti myös, missä manipuloidaan itse sisältöä. Uuden lohkon logiikkaa käytiin myös hieman läpi, etsi aina plusmerkkiä ja sitä kautta pääset lisäämään uusia lohkoja. Ja sieltä löytyi myös ne mallit,
jota voi käyttää myös hyväksi. Katsotaan heti seuraavaksi tosiaan vielä lisää ton mallin logiikkaa, koska lähellekään kaikissa teemoissa ei ole tommosia valmiita malleja sisäänrakennettuna siihen teemaan, niin on hyvä oppia heti alkuvaiheessa itse tekemään noita layoutteja ja sen jälkeen tallentamaan itselleen sen mallin. Mä otan vaikka semmoisen hyvin yksinkertaisen layoutin kohta tuohon käsittelyyn ja sen jälkeen katsotaan, että mistä se malli voidaan itse oikein tallentaa. Se löytyy tuommoisen piste eli vaihtoehdot valikon takaa ja sieltä löytyy tuommoinen luo lohkomalli ja käydään katsomassa sieltä vähän, että voidaan antaa sille lohkolle nimi. Tässä vaiheessa on jo hyvä katsoa, että mitä toi synkronoitu lohkomalli oikeastaan tarkoittaa. Synkronoitu lyhkästi sanottuna tarkoittaa sitä, että jos me halutaan toi synkronoitu valinta pitää päällä, niin silloin sen mallin sisältö myös pysyy täsmälleen samana, vaikka sä sen kyseisen mallin laittasit vaikka 3 eri sivulla. Tyypillinen vaihtoehto voisi olla vaikka semmoinen, että sulla on yrityksen yhteystiedot, jotka sä haluat eri landin sivuille laittaa, niin silloin varmasti toi synkronoitu vaihtoehto on paikallaan. Eli vaikka etusivulle laitat ne samat yhteystiedot, sitten jollekin toiselle landin sivulle ne samat yhteystiedot, ja vaikka sä vain yhdessä paikassa käyt sitä mallin sisältöä päivittämässä, vaikka osoite muuttuu tai puhelinnumero muuttuu, niin se sisältö päivittyy niihin kaikkiin kohtiin. Vastaavasti ei synkronoitu tuo pelkän ulkoasun, mutta ei sisältöä päivity sitä mukaan, kun sitä lohkomallin sisältöä sitten päivitellään. Käydään vaikka tuonne etusivulle tekemässä meille ihan nopea layoutti. Mä teen vaikka sarakkeen, otetaan siltä vaikka kuva ja teksti, tai media ja tekstilohko. Lisätään sinne yksi kuva. Mä haluan kyllä, että toi vähän leveämmällä toi meidän kuva ja tekstilohko, laitetaan se vaikka leveäksi ja laitetaan tähän vaikka sitten otsikko, ota yhteyttä, laitetaan tähän vaikka niitä meidän yhteystietoja, laitetaan tuohon vaikka puhelinnumero, mä nyt laitan ihan numeron, sit mä laitan tohon vaikka sähköpostin, sitten laitetaan vaikka osoite. Laitetaan siihen joku hölönpölö osoite, vaikka Tienviitta 2 Pertta 34. Mä tässä samalla ehkä vähän haluan demonstroida muutamia ekstra toimintoja. Näitä toimintoja löytyy pilvin pimein. Tää on ehkä vähän tylsän näköinen tällä, että tuossa on vaan noi listat, niin mä haluan itse muuttaa, tai itse asiassa siis kappaleet, missä nämä on, niin mä ihan ensimmäisenä haluan muuttaa nämä klikattaviksi linkeiksi nämä e-mailit. Ja VPS on tämmöinen sisäänrakennetoiminta esimerkiksi sähköpostiosoitteen osalta, kun mä maalaan ton sähköpostin, klikkaan linkki-ikonia, niin toi oikeasti muuttuu nyt sähköpostilinkiksi. Täsmälleen saman mä voin tehdä tolle puhelinnumerolle. Kun mä siitä klikkaan linkki-ikonia, niin mä pystyn käydä katsomassa, että se tallentit on tommoseen tel-muotoon, joka on ihan oikea muoto puhelinnumerolle. Tai jos mä käyn tuolta lunttaamassa tuon, niin sinne tuli tommonen mail-to-linkki, joka on ihan oikea muoto. Toinen, minkä mä haluan tehdä, niin mä haluan itse muuttaa nämä listoiksi. Ja otetaan tuolta tommonen työkalupalkista, kun klikataan tuota kappalevaihtoehtoa auki ja laitetaan sitten muunna listaksi. Nyt mä oon muuttanut sen listaksi ja mä laitan noin muutkin osaksi tota listaa. Ja
Tässä vaiheessa mulla on näköjään jossain vaiheessa toi lohkojen sivupalkkio tuolta kadonnut, ei hätää, se löytyy täältä oikeasta yläkulmasta. Tuossa on toi asetukset sivupalkki. Mä käyn vielä tätä mun listaa vähän muokkaamassa, että okei, siinä on yksi tämmönen tyyli kuin valintamerkkityyli tässä listassa. Ihan vaan demon vuoksi käyn vaihtamassa vielä tommoseksi, että se olisi ikään kuin vähän tyylikkäämpi. Tallennan tämän koko etusivun varuilta tässä vaiheessa ja sitten vielä vaikka katon, että okei, minkä tyylisiä asetuksia tässä media- ja tekstilohkossa oikein oli. Mä ehkä haluaisin kuitenkin tuon kuvan tuohon oikealle, niin tässä työkalupalkissa esimerkiksi on tuo vaihtoehto, että näytän media oikealla. Nyt toi alkaa olla semmonen, mitä mä niinku alun perin ehkä tuossa halusinkin. Ja tallennetaan tämä kokonaisuus malliksi. Ja käydään tää vaikka sen jälkeen viemässä myös sinne meidän yhteystiedot sivulle, jossa tota mallia haluttaisiin kanssa käyttää. Tossa on toi piste, eli vaihtoehdot. Sieltä löytyy tuommoinen luo lohkomalli. Kohta klikataan sitä. Laitetaan sille vaikka nimeksi ota yhteyttä. No kategoria, ehkä tää on niin kuin tommonen banneri, tai ei se bannerikaan oo. Katsotaan löytyykö parempaa. No toi yhteystiedot olkoon meillä kategoria tässä ihan hyvä. Pidetään tässä tämä synkronointi päällä, eli tarkoittaa sitä, että jos tämä sama malli heitetään kohta eri sivuille, niin sisältö aina pysyy täsmälleen identtisenä, vaikka sitä sisältöä jossakin yksittäisessä lohkossa muokataan. Lisätään malli, nyt se on tallennettuna, pikkusen muokkaantui jopa tämä ulkoasukin tässä, tallennetaan vielä etusivuvaruilta, hypätään takaisin tonne ota yhteyttä sivulle, lähdetään muokkaamaan sitä, ei lähdetä siitä mistään mallista liikkeelle, vaan tuodaan tänne toi äsken luotu malli. Ja saattaa löytyä jopa niin, että kun mä tuon kauttaviivan tuohon kirjoitan ja ota yhteyttä, niin sieltä löytyy myös tämä malli. Tai jos en oikein sitä nimeä enää muista, niin sitten on ainakin toi pluspainike aina olemassa. Sieltä selaa kaikkia ja sieltä mallit. Ja siellä meillä se malli tallennettiin sinne yhteystiedot kohtaan ja sieltä löytyy toivona synkronoitu malli. Klikataan siitä, suljetaan nuo ylimääräiset pois, niin siellä on nyt meillä toi ota yhteyttä malli tuotu tolle ota yhteyttä sivulle. Tässäkin ehkä voitaisiin tuosta käydä tuota sivupohjaa muokkaamassa, että sivu ilman otsikkoa tallennetaan, käydään katsomassa, niin no okei, ihan ok. Ei nyt ehkä mikään maailman hienomman näköinen vielä, mutta ihan ok kuitenkin. Nyt mä oon siis ota yhteyttä sivulla. Jos mä menen takaisin tonne etusivulle, niin siellä on nyt se mun sama lohkomalli, josta mä alun perin lähden liikkeelle. Tehdään siihen semmonen muutos, että kun mä menen täältä etusivulta vaikka muokkaamassa lohkomallia, muokkaa alkuperäistä. Katsotaan, että mulla on puhelinnumerossa vaikka virhe. Mä käyn ton puhelinnumeron korjaamassa, laitetaan tuohon vaikka 11 loppu, tallennan, mennään takaisin etusivulle, niin luonnollisesti sillä etusivulla on vaihtunut se puhelinnumero oikeaksi. Ja sitten ota yhteyttä sivulla myös se puhelinnumero on vaihtunut oikeaksi, koska tämä oli niin sanottu synkronoitu malli, eli sisältö päivittyy mukana. Siinä lyhyt demonstraatio, miten mallien itse tallentaminen onnistuu ja miten niitä voi manipuloida sitten myös myöhemmin sitä sisältöä, varsinkin tuossa synkronoidussa mallissa. No seuraavaksi katsotaan ylätunnisteen eli headerin muokkausta ja varsinkin valikon muokkaamista. Se ei nyt oikein, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, se ei oikein näyttänyt nyt siltä, mitä mä ainakin itse halusin. Siinä ensinnäkin tuli jotenkin automaattisesti ne linkit ja niin poispäin. Mä haluaisin manipuloida minimissä niiden järjestystä. Eli sivustolla on tosiaan tämmöisiä globaaleja osioita. Puhutaan sivuston editoimisesta tai muokkaamisesta.
Eli ylätunnistetta ja alatunnistetta, eli headeriä ja footeria pystyy myös muokkaamaan. Ja valikko on tässä tapauksessa osa sitä ylätunnistetta. Ja niin kuin tarkkaavasti ehkä huomaskin, niin mä oon aina mennyt muokkaamaan yksittäistä sivua, kuten etusivua kohdasta muokkaa sivua, mutta siellä on myös linkki muokkaa sivustoa. Niin lähdetään tutkimaan vähän, että mitä sen muokkaa sivustoa linkin alta oikein löytyy. Ja sieltä me todennäköisesti päästään käsiksi noihin globaaleihin osioihin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tässä jo hieman ennakkoa. Lisätään sinne meidän valikkoon hieman meidän kustomoituja omia juttuja. Eli mennään vaikka etusivulla. Siinä on muokkaa sivua linkki, mutta siellä on myös muokkaa sivustoa linkki. Klikataan muokkaa sivustoa. Ja huomataan, että okei, mä oon vähän jossain ihmeellisemmässä tilassa. Siellä on headeri, siellä on footeri. Mä ehkä näen ne parhaiten jälleen kerran tuosta asiakirjan esikatseluosasta. Ylätunniste, sen sisällä on tavaraa. Alatunniste, sen sisällä on tavaraa. Sitten jopa tuommoinen yleinen osio, jossa on tämmöinen yleinen sisältölohko. Mutta mä lähden tässä vaiheessa muokkaamaan ylätunnistetta. Eli valitsen ton ylätunnisteen, muokkaan sitä ja sen jälkeen mä pääsen katsomaan, että okei, no mitä tää mun ylätunniste on syönyt. Nyt kun mä katson sieltä asiakirjan esikatsoli, niin huomataan, että okei, sieltä löytyy sivuston otsikko. Okei, annetaan sen olla paikallaan. Sitten sieltä löytyy navigaatio-niminen lohko ja sieltä löytyy tommonen sivujen listaus-niminen lohko. Sivujen listausniminen lohko varmastikin ikään kuin automaattisesti lähtee lisäämään niitä mun sivuja siihen valikkoon, ja mä harvemmin ehkä itse sitä haluan tehdä niin päin. Mä poistan tämän koko lohkon tästä, tämän sivujen listauslohkon. Monia eri tapoja poistaa näitä lohkoja. Mä voisin poistaa ihan näppäimistöäkin käyttäen sen, mutta otetaan tuolta vaikka tommonen, tälleen kerran toi piste valikko, niin sieltä poista. Nyt on poistettu koko lohko ja lähdetään lisäämään uudelleen nytten mun haluttuja linkkejä tuohon valikkoon. Lisätään sieltä muutama tärkeä linkki heti alkuun. Mä valitsen tuolta linkki sivulle nimisen lohkon. Lisätään sinne nyt toi meidän yritys Oy eli etusivu. Lisätään sinne seuraavaksi se meidän artikkelit. Mä voin lähteä tuohon toki kirjoittamaankin sitä nimeä, minkä mä haluan sinne lisätä. Sitten kolmanneksi vaihdetaan vähän taktiikkaa ja lisätään sinne painikelohko. Eli halutaan tuosta ottaa yhteyttä linkistä tehdä vähän erottuva CTA-painike, eli valitaan sieltä painikkeet-niminen lohko ja lisätään siihen se meidän ota yhteyttä linkki, eli otetaan sinne teksti, maalataan se teksti ja lisätään siihen sitten se meidän linkki ota yhteyttä. Niin nyt se on jo vähän lähempänä sitä, mitä mä ehkä alun perin halusin tässä hakea. Ja pointtina tässä on luonnollisesti se, että mä totta kai haluan, sitten kun näitä linkkejä tulee pari lisää, niin haluan manipuloida tärkeysjärjestykseen. Näitä voidaan joko drag and droppailla täällä valikoissa eri järjestykseen, tai sitten näistä lohkoista löytyy melkein aina tämmöinen nuolipainikekin, niin sieltäkin voi näitä eri lohkoja siirrellä eri järjestykseen. Drag and droppaaminen voi olla monesti se nopein tapa. Mutta tallennetaan nyt tässä vaiheessa tai no ei tallenneta vielä, vaihdetaan vaikka tolle ihan vaan nimeksi etusivu. Toki etusivua nyt ei tuossa lähellekään aina tarvitsisi olla, koska jos meillä on toi logo kautta sivuston otsikkoja etusivulle, niin ei nyt välttämättä tarvitse duplikoida, mutta olkoon nyt demon vuoksi tuossa mukana. Suletaan vähän ylimääräisiä
tallennetaan tämä meidän header, eli se mikä piti sisällä myös valikon, kyllä haluan tallentaa, ja mennään katsoa sitä itse sivustoa. No niin, nyt se on jo parempi. Hyvä. Mitäs seuraavaksi? Päivitetty ylätunnistetta ja valikkoa. Hyvä. Alatunnistettakin pääsisi täsmälleen samalla tavalla päivittämään. Otetaan ehkä nopea demo siihenkin, eli mennään takaisin muokkaa sivustoa painikkeeseen ja sieltä valitaan nytten se alatunniste ja mennään muokkaamaan sitä. Sieltä löytyy kanssa ryhmiä sisäkkäin. Joo, sieltä löytyy kaiken näköistä. Mitäs tätä nyt lähdettäisiin nopeasti demoamaan? Tässä on niin kuin monta eri lähestymistapaa nyt, miten tässä ehkä voisi ajatella. Mä voisin vaikka olla sen verran tyly, että mä poistan ton koko rivin tosta välistä. Sitten mä lähtisin vaikka tekemään tohon väliin kokonaan. Sulle taas toi, että tulee tilaa vähän enemmän kattoa. Mä lähden vaikka tohon. Tohon väliin vaikka tekemään ihan vaan sarakkeet lohkolla, vaikka 3 sarakkeen lohko. Valitaan tuo ja tänne vaikka jotain ihan perustietoja, vaikka otsikko. Laitetaan tonnekin yhteystiedot. Sitten otetaan siihen seuraava sarake. Laitetaan siihen vaikka, no ihan vaan, että linkit. Sitten vaikka tänne, vaikka some. Otetaan tässä pieni demo myös siihen, että tosiaan kun meillä on tietty lohko aktiivisena, niin aina lohkon sivupalkista löytyy siihen liittyviä asetuksia. Mä nyt sen verran vaikka manipuloin noita alapalkin otsikkoja, että laitan ne nyt pikkusen pienemmäksi, kun ne on ehkä omaa silmään vähän häiritsevän isot. Laitan vaikka LK niihin kaikkiin otsikkokooksi. Nyt en enää muista, mitkä ne mun yhteistyöt on, mutta sillä nyt ei ole niin väliä. Mä laitan tähän vaikka vaan ihan, että tähän yhteystiedot vielä tuplana, mitä ne äsken tuonne malliinkin laitettiin. Ja tästä voitaisiin laittaa uusi navigaatio ja katsotaan, miten mä sain tästä valittua kokonaan uuden valikon, jotta saadaan oma logiikka sille. Laitetaan sinne vaikka toi artikkelit linkki, sitten laitetaan siihen se ota yhteyttä linkki. Varmasti niitä olisi myös lisää. Vähän hassulta näyttää nyt, kun noin rinnakkain noin navigaation linkit, siihen varmasti löytyy asetus, että minkä suuntainen esimerkiksi halutaan ton valikon olevan. Headerissä varmastikin oli ihan ok olla tolleen sivusuuntainen, mutta nyt valitaan pystysuuntainen. Noin, siellä on pari linkkiä. Sitten some, katsotaan löytyykö meillä sosiaalisen median kuvakkeita vaikka tuolta. Somekuvakkeet näyttää ihan okolta. WordPressi, joo. Mä nyt laitan vaan risuaita linkiksi, ettei mene aikaa tuhratessa siihen. Sitten varmaan aloitetaan vaikka Instagrami. No, otetaan siihenkin vaan risuaita ja sitten vaikka, mikäs me otetaan, no, selaa kaikkia, niin katsotaan sieltä vielä joku. Vaikka koodipuolesta otetaan GitHubi sinne vielä mukaan. Ja siihenkin vaan risuaita. Noin. Katsotaan vähän, että mitä asetuksia siinä oli. Näytä teksti. Okei, no ei me ehkä nyt tekstiä haluta tuossa näyttää. Niin olkoon nyt vaikka noin, että ei mene tuohon tuhertamiseen niin paljon aikaa.
Hyvä. Siinä nopea demo footerin päivittämisestä. Noin, käydään katsomassa, tuliko ne meidän footerin muutokset siellä voimaan. Jep, siellä on yhteystiedot. Ihan ok, ei mitään ongelmaa. Toki tekstiä oltaisiin ehkä tuolta voitu vähän pienentää. Mennään nopeasti vielä muokkaamaan sivustoa. Muokataan footeria, laitetaan toi nyt vähän pienemmäksi, vaikka MK:ksi, niin ei jää häiritsemään sitten omaa silmää sitten niin paljon. Vaikkei tässä demossa nyt ole sillä niin suurta merkitystä. Hypätään takaisin vielä dioihin. Seuraavana katsotaan pikkusen vielä tarkemmin noita sivuston muokkaukseen liittyviä asioita. Jos tuonne ylläpitoon menee, tai mennäänkin kohta takaisin sinne ylläpitoon, ja sieltä löytyy ulkoasu, editori ja sivupohjat. Mutta jos me muokkaa sivustoa painiketta vielä hieman katsotaan tarkemmin, niin se on aina kontekstisidonnainen siinä mielessä, että nyt kun mä katson sivua ja klikkaan muokkaa sivustoa painiketta, niin mä itse asiassa samalla pystyisin muokkaamaan yksittäisen sivun sivupohjaa. Tai jos mä oon, mihin mulla on hävinnyt nyt toi puttoni tuosta. Katsotaan, mitä mystistä tuolla on tapahtunut. Näyttää siltä, että toi valikko on vahingossa vaihtunut samaksi valikoksi kuin se vaihtui tässä äsken. Katsotaan, mikä juttu siellä on. Mennään muokkaamaan sivustoa. Muokataan headeriä. Katsotaan toi valikko. Mistä mä saan valittua mun valikon. Vaalikaan näet, mä en muistanut tätä tallentaa tuossa aikaisemmin. Vilkastaan tuolta navigaatio, minkä tyyppisiä juttuja se meille antaa. Tuossa. Yes. Mystisesti taas tommosen piste painikkeen takana. Tuo oli se meidän alkuperäinen navigaatio, mitä me haluttiin. Mä poistan nyt ton navigaation tosta. Tai tehdään niin päin, että tämä valitaan nyt siis lähteeksi toi alkuperäinen navigaatio. Noin. Nyt on toi headerinkin navigaatio kohdillaan. Nyt mulla katkesi ajatus, mitä meidän piti tehdä. Ai niin, katso se kontekstisidonnaisuus. Eli nyt kun mä oon etusivulla, niin muokkaa sivustoa, muokkaa sitä sivun sivupohjaa. Mutta jos mä hyppään takaisin vaikka tuohon tai pitkästä aikaa tuohon artikkelit sivulle, niin jos mä nyt muokkaan sivustoa, niin nyt konteksti vaihtuu ja mä muokkaisin tätä artikkelinäkymän sivupohjaa. Ensinnäkin toi ei varmasti ole nyt hyvä olla englanninkielinen, mutta tässä kyseisessä sivupohjassa mä sitä nimenomaan pystyn manipuloimaan ja vaihdan siihen sanan artikkelit. Sitten siinä on näköjään toi sisältölistausniminen lohko, joka on ihan ok, niin se kuuluu ollakin. Ja sitten siellä on tämmöistä niin kuin artikkelin sivupohjalohkoa ja niin poispäin. Ja mä itse vähän sitä manipuloin sillä tavalla, että otetaan toi tuosta eestä taas pois. Nyt mulla on valittuna toi kyseinen lohko, niin mä siitä ehkä haluaisinkin vähän enemmän, että se on niinku tän oloinen, eli tolleen niinku rinnakkain noi kyseiset, ja siinä olisi 3 saraketta. Ehkä vähän heittää nyt häränpyllyyn noi meidän paddingit tuolta, niitäkin voidaan käydä tuolta sitten hieman muokkaamassa. Katsotaan, mikä olisi oikea kohta sille. Voi olla, että tossa ei välttämättä ole. Otetaan tuosta vaikka
ryhmä ja vaihdetaan sieltä nyt ainakin, että toi marginaali tulee myös tonne sivuille. Vaihdetaan vaikka tuohon. Okei. Nyt meni perus demo-efektiksi. Ei oikein toimi tää mun logiikka. Tallennetaan nyt ja käydään katsomassa. Menikö tää nyt ihan mönkää? Artikkelit. No, en tiedä menikö se nyt ihan mönkään, mutta ei se nyt ehkä ihan välttämättä myöskään ollut ihan täsmälleen mitä mä niin kuin sieltä hain. Jotain häikkää tossa nyt on, ei ihan niin kuin tyydytä mua täydellisesti. Ehkä mä voisin vähän vielä yrittää muokata sitä. Katsotaan mitä sieltä nyt on. Tai no, ei, ehkä juuri tässä demossa ei ole tarkoitus nyt väsäillä mitenkään erityisemmin. Jätän tälleen vähän ehkä tylsemmän näköisestä, niin voidaan vaikka kakkososa nauhoittaa sitten jossain vaiheessa. Ei kiinnitetä nyt liikaa tuohon epäolelliseen huomiota. Tuo olkoon nyt tässä vaiheessa ihan ok. Pointti oli siinä se, että noita sivupohjia on aika paljonkin riippuen kontekstista ja ulkoasu-editorikohdasta näkyy ne kaikki sivupohjat, mitä siellä on mahdollista tehdä. Siellä on hakutulossivupohjaa, juuri toi blogin etusivu, mitä äsken oltiin katsomassa. Otetaan tuolta vaikka 404 sivu vaikka käsittelyyn. Sielläkin on nyt englanninkielistä tekstiä, niin voidaan sieltä käydä vaihtamassa testin vuoksi vähän suomen kieltä ja vaihdetaan vaikka tossakin kuva. Noin. Tallennetaan tuo 404 sivupohja, joka tarkoittaa sitä, että jos sitä kyseistä sivua sieltä URLista löydy, niin me voidaan nykyisin sitäkin manipuloida, sitä kyseistä 404 sivua, joka aikaisemmin oli aikamoisen työn ja tuskan takana. Ainakin yksi asia on vielä, mitä mä haluan demota, ettei tämä kyseinen demosessio mene liian pitkälle. Yksi pointti tässä on myös, että täällä on tämmöisiä valmiita tyylejä asennettuna, joilla voidaan manipuloida esimerkiksi fontin vaihtamista tai värimaiseman vaihtamista. Ja täältä löytyy 2025 teemasta muutamia niitä tyylivaihtoehtoja. Ja sen mä haluan vielä nopeasti demota ennen kuin lopetellaan. Eli ulkoasu, editorikohta, sieltä löytyy tommonen kohta kuin tyylit. Ja mennään siitä vielä tuosta kynäpainikkeesta muokkaamaan niitä tyylejä, niin nähdään, että mitä siinä oikein tapahtuu, kun selataan niitä tyylejä. Ja mä haluan sieltä nyt tässä tapauksessa valita pikkusen eri tyylin. Tästä jos mä valitsen näitä tyylejä, niin mä tuossa esikatsossa näenkin jo vähän tarkemmin, että okei, minkälaisia presettejä sieltä oikein löytyy. Tässä kontekstissa mä haluan valita vaikka ton Morning-nimisen tyylin. Niin kuin näette, niin siellä ihan konkreettisesti fontit vaihtu, värimaisema vaihtu, CTA-puttoneiden tyylit vaihtu ja niin edelleen. Jos mä tän tallennan, menen takaisin katsoa sitä sivustoa, niin nyt se alkaa olla niin kuin lähellä sitä, mitä ihan siinä alussa näytin, mikä se mun lopputulos siellä oli. Ja koko sivuston ikään kuin ulkoasu tuolla kyseisellä tyylivanilla saatiin pikkusen erilaiseksi. Mutta jotta tästä demosta ei tule nyt liian pitkää, niin lopetellaan tällä erää ja katsotaan tuleeko sitten jossain vaiheessa vielä kakkososa. Se on morjesta tässä kohtaa.